Märkätilat on remontoitu 15 vuotta sitten ja varsinkin alkuvaiheessa, kun oli pieniä lapsia, niin ne olivat kovalla käytöllä. Suurin ongelma oli epäsiistit silikoonit. Niissä oli homekasvua, ne oli uusittava. Siellä oli myös muuta laikkua, rasvakertymää lattialaatoissa ja muuta. Eli kyllä syvä puhdistus oli se ensimmäinen asia, mitä lähdettiin hakemaan. Miksi kiinnostuin Nanoxista oli sitten se, että näiden lisäksi tulee pinnoitus sinne, jonka pitäisi pitää ne paremmassa kunnossa. Eli tällä tavalla voisin kuvitella, että kylpyhuoneelle saadaan lisää käyttöikää ja totta kai helpompaa ylläpitoa. Asennuspäivä tuli ja oli todella helppoa, eli piti nyt lähinnä olla paikalla. Heti käsittelyn jälkeen huomasi todella selkeästi, että vesi pisaroitui niin kuin hyvin niille pinnoille. Ja ei vain laatoille, vaan myös niihin saumoihin, joihin yleensä kaikki imeytyy ihan eri tavalla. Eli todella helppo oli sen jälkeen niin pyyhkiä vedet pois ja pitää tila kuivempana, joka myös on hyvä energiankulutuksen ja muun kosteuden hallinnan kannalta. Kun vertaa tilannetta ennen huoltoa ja nanopinnoitusta ja jälkeen, niin ero on ollut hyvin selkeä. Eli tila on selkeästi freesimpi, on kivempi mennä sinne. No, kylpyhuoneen huoltoa pitäisi tehdä, itsekin olen syyllistynyt siihen varsinkin niiden silikonien osalta, eli niistä pitäisi pitää parempaa huolta joko itse tai sitten palveluna, jolloin pääsee tietenkin huomattavasti helpommalla. Voin hyvin suositella Nanoxin palvelua myös muillekin, jotka harkitsevat kylpyhuoneensa freesaamista ja pitämistä paremmassa kunnossa pidemmän aikaa. Syväpuhdistuksen jäljet ovat heti saavutettavissa, muut asiat tietenkin vasta vuosien saatossa. Ehdottomasti